Terve! No vähän pipua suorempaan, niin ei näytä tältä. Niin kuin kuvasta näkyy, niin back to Isohaara. Elikkä silloin kun tämä video tulee ulos, tuossa kävi muuten siikapinnassa tuossa. Silloin kun tämä video tulee ulos, niin täällähän on siian verkotus loppunut ja on avoinna taas viehekalastukselle. Elikkä siitä alkaa sitten niin sanottu talvikausi. Se oli muista marraskuun 2. päivä oli viimeinen verkotuspäivä ja tämä tulee sitten tiistaina, eli tämähän joki on ollut jo auki. Talvivenettä lähdin testailemaan. Siihen on kaksi eri konfiguraatiota nyt tiedossa tuon moottorin kanssa, mutta katsotaanpa ensin nuo vapaatelineet. Viimeksi kun tällä souveltiin, niin oli ne Joonaksen kauhiat nuo kolopurat tässä kiinni. Minä kävin hakkeen lattarautaa jatkomuttereita ja tekasin tuommoisen hissuttelin kiinni näille telineille tuohon paikat. On sirot ja sitä tulee vähän vielä ylemmäksi, kun on korkealla airot, niin ei enää tuo airo hakkaa vapoihin. Ja saa nähdä miten nuo pelittää, en vielä tiedä. Vaihtoehtoja, tai siis tähän voi tietenkin sitten hitsata useampia nysiä tuohon palikkaan kiinni, että niin voipi sitten laittaa lisää noita tellinkejä tai sitten, että niiden paikkaa pystyy muuttamaan. Ja tuotahan nyt ei mielellään enää ala ruoailee irti tuosta lasikujusta, porrailee uusia reikiä ja niin edespäin. Semmoset siitä tuli. Penkkiin tuli sitten, nuo on vähän toista senttiä paksut niin istuinalustat laitoin tuohon ja sittenhän siinä on tuossa näkyy kölilistan pätkät on kummallakin puolen penkkiä. Niin penkki ei pääse liikkumaan sivuuttaissuunnassa. Talvella kun tuossa on kuuraa ja saattaa olla jopa jäätä tuossa penkin pinnassa, niin se hyvin helposti luistaa tuo penkki tuosta ees kahtaalle. Kerran on nimittäin meinannut käydä uimassa sen takia. Niin kuin olen varmaan jossakin videossa sanonutkin. Mutta joo, sitten tähän. Oikeastaan päivän tärkeimpään testaukseen, tai oikeastaan on vapaatelineethän olisi kaikista tärkeimmät, mutta ei saa vielä kalastaa, niin niitä ei paljon testailla. Mutta tämän päivän tärkein homma on se, että niin kuin olen puhunut, yleensäkään aamusouvulla, ja kun sattuu olemaan iltavuoroviikko, niin silloinhan se on hyvä käydä. Iltavuoro alkaa kello 14. Syöntiaika yleensä on siinä 11 kieppeillä. Ja virta, jos sattuu olemaan tämmönen niin kuin nyt, se on keskeltä melko kova ja tuossa sillan alla vielä kiihtyy. Niin se on juuri kun kello käy sinne korkeintaan 11:30, niin on pakko aina lähteä hulluna soutamaan rantoja pitkin ylöspäin, että kerkeet töihin. Tässä saattaa mennä 1,5 tuntiakin sopivalla virralla, että pääsee tuolta sillan alapuolelta tänne rantapaikalle. Niin kalastusaikaa pidentääkseni siellä on ensimmäinen vaihtoehto. Mökiltä kävin hakemassa. On ollut 10 vuotta ainakin käyttämättömänä. Erittäin vanha Patriotin sähköperämoottori. Ja sittenhän mulla on tuossa kaiju alla tuo Power Queenin akku näkyy tuolla rauta. Aukasin tän kotelon, että saa nuo navat tuolta esille, niin saapi sinne laittaa piuha kiinni. Että kokeillaan tolla, tuo se kevyempi vaihtoehto. Ja sitten jos mennään vähän tähän raskaampaan puoleen, niin sittenhän löytyy 2-tahtinen Tohatsu. Tää on 3,5 heppanen. Vaihteet löytyy. Ja tuo paino muistaakseni, oliko se 13 tai 14 kiloa.
että jos ei sähkökoneella potku riitä, niin onpa sitten tuo. Ja toki noitahan koneita pystyy käyttämään, vaikka tuokin on vesijäähytteinen. Niin pystyy käyttämään talvellakin, jos sitä käyttää vaan sillä lailla, että pistää koneen perään ja tarvittaessa sillä ajaa ylös. Eli kerran se sinne dipataan vetteen, ajetaan rantaa ja nostetaan kone pois ja viedään kotiin. Niin mä oon se kuutionut tämä homma omassa päässä, että pitäisi tapahtua. Siellähän on nuo vesikanavat tuossa Tohatsussa. Sinne jos jää vettä ja talvellahan nyt yleensä on pakkasta, niin se saattaa jäätyä ja jopa rikkoakin jotakin. Niin se pitää sitten aina viedä tuonne kotia sitten pannuhuoneeseen säilöön. Siellä se sitten kuivaa ja sullaa ja kuivaa. Mutta joo, virta on nyt aika hyvä. Tätä kovempaa virtaa harvoin talvella on. Elikkä eipä siinä. Minä laittelen liivit päälle ja ruuailen tuon sähkövispilän tuosta kiinni tuohon perälautaan. Ja toivottavasti tuossa akussa nyt on sen verran virta, että sillä voi vähän aikaa ajella. On tosiaan viime keväänä, olikohan se maaliskuuta. Silloin sain tuon Power Queeniltä testiin ja silloin latasin täyteen. Ja nyt sitten ihan tässä loppukesästä niin piti ladata jo toisen kerran. Ja sitä on käytetty joka reissulla, mutta se on ollut pelkästään tuossa Kaijussa. Sehän ei paljon virtaa vie. Mutta nyt sitten kun laitetaan tuo sähköperämoottori tuonne, niin sehän nyt haukkaa heti ja lujasti paljon enemmän kuin tuo kaiku. Toivottavasti siinä nyt vaikka 5 minuutiksi riittäisi virta tuossa akussa. Niin. Vois vähän kokeilla. Sehän voi olla, että minun kokoinen ukko menee tuonne takapenkille istumaan, niin sehän hörppää. No ei se hörppää vettä tuo perää, mutta katsotaan kuinka keulapystyssä tuossa ajellaan. Mutta joo. Ei siinä mitään. Minä laitan sitä ruuvit kiinni, piuhat kiinni, akkuun ja pelastusliivit päälle ja kamera käyntiin. Katsotaan miten käy. Toivottavasti ei kastuta. Jaha. Ei kai siinä. Kaikki pitäisi olla valmiina. Tyrkätään paatti veteen. Ai että no. Terävät kivet päästään lasikuitussa ihana ääneen. Tästä mä en tykkää lasikuituvenneeseen. Vanerivenneessä se ei niin paljon osu niin sanotusti korvaan. Joo. Eikä siinä kun laitetaan paatti vesille ja vielä seisomistesti. Kyllä tää kallistuu tuohon asti, mutta sitten se loppuu. Vispilä alas ja joo. Onhan tämä melkoista seikkailua. Kokeillaan nää. Taitaa olla 4. Periaatteessa tällä kyllä pystyy ajamaan näin polvillaankin. Tästä mennään täysillä. Kohta alkaa virta painamaan. Joo, kyllä tämähän kulkee. Ja nyt kun on noin polvillaan, tässä on melkein keskellä venettä, niin ei mitään hätää.
Joo. Ja siihen meillä loppu virta. Sitten lähdetään soutamalla rantaan. Elikkä. Tuo vähän vaikuttaa vähän siltä, että polttomoottoria en ala edes yrittämään paikoille. Se on laitetaan vielä 10 kiloa lisää painoa. Ja sitten sitä on hankala hallita tuolla perässä, keula nousee ylös. Joo, kyllä se sähköperämoottorihommiksi menee väkisinkin. Minä kyllä hukun, jos minä tuohon polttomoottorin laitan. Mutta pitäisi olla pikkusen tehokkaampi tuo sähköperämoottori. En tiedä, loppuko tuosta nyt akusta virta vai lähtikö se vai katsotaan mitä se sanoo tuo kaikuluota vai hajosko se, tuo on niin vanha kuin olla ja voi, niin aivan vaikka tuonne ei näy tuosta, kun se pitää mennä tuonne tuohon perinteiseen näkymään. Ei mennäkään, kun ei oo anturia. Joo. Ok. Ei nähdä nyt voltteja. Ei. GPS vain toimii. Joo. Se joko hajosi tuo kone taikka sitten vaan tuo akujännite tipahti alas, niin se sammui pätkäti. Voihan se ollut, että se keräsi jonkun siimankin tuolta kyytiin. Mutta joo, kevyestihän tämä kulkee ihan mukavasti. Aivan tuli nyt mieleen, että jos ton tekisi sillä lailla tuon moottorihomman, että tästä vedän narusta ja kone pysyy ylhäällä, kun se on kiinni täällä. Ja sitten löysätään naru naapista, kone painuu alas. Sitten jos se lukittee tuohon asentoon, että se näyttää suoraan eteenpäin, niin kone päälle, sitten vain itse istumaan tähän penkille ja ihan näin kone pukkaa ja airolla sitten ohjailisi. Se voisi olla. Ja siitä jos haluaa sitten pitemmälle kehittää, niin tuosta moottorin päältä kokonaan tuo koppa pois ja virtakaapelit tulla tuohon akkukoteloon. Sitten se mikä PVM-muunnin kans tuohon akkukoteloon ja tästä löysätään narulla koneen alas ja tuosta väännetään namiskasta, niin tulee virrat. Sitä pystyy portaattomasti sillä PVM:llä ohjaamaan koneen pyörimisnopeutta ja löytyy pakkia kaikki. Se voisi olla semmonen hyvä sadepäivien projekti. Pitää katsoa. Se vaan menee Kiinan tilaushommiin melko varmasti sitten se. Oliko se nyt PVM?
PPM. Palikan nimi, jolla pystyy ohjaamaan. Se saattaisi olla kaikista järkevin. Toki semmoset päivät, että moottoria niinku oikeasti tarvis, niin on kyllä aika harvinaisia talvella. Tätä jättänyt vähän ylemmästi, näkyy paremmin maissa. Ja mä katson vaikka siikaverkkoja. Niitä nyt ei ole tänä vuonna ollut paljon yhtään täällä. Että tuossa on ollut yhdet tuossa suoraan selän takana. Siellä on ollut siikaverkot. Eli täällä Kemin puoleisella rannalla. Muuten ei ole paljon verkkoja näkynyt. Joo, ainakin semmonen yhteenveto ton moottorin kanssa, että niin bensakonetta en varmasti laita. Sitä tulee uimareissu heti. Ja itse kun painaa kuitenkin yli 0,1 tonnia, niin tämä on kuitenkin pikkunen vene, niin ei oikein meikäläisen massa tuonne perään, kun se laitetaan, niin ei se oikein hyvää tehdä. Keula nousee ylös ja silloin jos tässä olisi toinen tuolla keulassa kyytissä, niin sittenhän sillä pystyisi menemään kyllä. Mutta tässä tulee niinku fysiikan lait jo vastaan. Että jos minut perämoottorit tuonne laitettaisiin tuo polttomoottori tuonne, niin ei. Kyllähän tämä kuluukisi, ei se mitään, ihan varmasti. Mutta taitaa olla parempi, että jättää urheilut sikseen. Missä asti ne on ne siikaverkot? Samalla nyt vähän opetella tällä vehkeellä soutamaan. Hyvinhän tämä liikkuu. Vaikka on tuo sähkövispilläkin tuolla uipi. Siellähän niitä alkaa näkymään. Oranssia mehukattia siellä näkyy. Sitä en tiedä. Tässä on käynyt mielessä, niin kävi tänä aamunakin, että tähän olisi voinut tulla vene pilikkimään siikaa. Että nythän tässä joessa sitä on ja paljon. Niin. Kun tässä on viehekalastuskielto ja lukkii vähän tuolta määritelmää viehekalastuksesta, niin se on heitettävä viehe, perho, uistin. Ja sitten uistelu, eli missä käytetään uistimia. Ja onkiminen ja pilkkiminen, niin sitä ei katsota viehekalastukseksi. Virtavesissä onkiminenhan on tietenkin vähän kyseenalaista hommaa, mutta pilkkiä täällä saa talvella matikkaa, saa pilkkiä ahventa, ei mitään. Niin esimerkiksi näille paikkeille, jos tulisi tällä venneellä tähän ja ankkuri pohjaa ja alkas pilkillä. Tää kattoo. Kattoo jos semmoista kävis kokeilemassa. Tää noita Sopulin videoita katsellut, niin Oulujoella se homma toimii ja tästä nyt tokko 100 kilometriä, niin uskon, että se toimii sitten tässäkin. Ja tässä voisi olla ihan hyvää pilkkialuetta tuonne Poukamaan saakka. Ja tosiaan oikeastaan ainoat siikaverkot niin on tässä kulmauksessa, että on tainnut verkkopyytäjillä pikkuhiljaa alkaa tulee ikää vastaan ja suurimmalla osalla, jotka täällä on käynyt. Ja nuorempaa polvea se ei ole vissiin niin kauheasti sitten kiinnostellut, niin vähenee.
verkkojen määrä. Tää oli vielä 10 vuotta sitten, niin tää oli ihan pallomerenä tää koko tämä siltojen väli. Joo. En tiedä, seuraava video saattaa olla, että käy venepilkkimässä siikaa. Pitää katsoa. Taikka sitten no sittenhän se alkaa joulukalan metästely. Pyytäminen siis. Ei niitä metsästetä, mutta pyydetään. Tämmönen keli kun ois koko syksy ja kallaa tulisi jokkeen ja sitten kun sitä vielä saisikin, niin ois se mukavaa. Ja joo. Haaveilut sikseen. Jos joku haluaa vaihtaa tehokkaan, tuo 28 LPS tuossa sähkövispilässä tuuppausta ja jos siihen vaikka jonkun 50 LPS se saisi perään, niin jos joku haluaa vaihtaa toimiva sähköperämoottori, niin tuohon toimivaan Tohatsuun, niin laittakaa sähköpostia sappatasku@gmail.com taikka no löytyy minun numerokin varmaan netistä ja ne voi laittaa vaikka Facebookiin taikka viestiä taikka Instaa, mitä nyt näitä on. Tai jopa tähän videon kommenttikenttään. Jos on jollakin sattuu olemaan vähän pikkusen enemmän potkua omaavaa sähköperämoottoria, niin olen kiinnostunut. Ja vaihosa haluaa tuon 2 tahti 3,5 heppasen Tohatsu. Niin aletaan hieroa vaihtoja. Mutta joo, Paasalan rannassa ei kastuttu tälläkään kertaa, eli venehän toimii. Joo, eipä lopetetakaan vielä. Tämähän ei siinä ollutkaan virtaloppu, kun siitä oli vaan nuo piuhat irti. Mäpä tuon nyt suoraan. Ja nyt testataan sitten tätä ohjaushommaa tällä aeromenetelmällä. Eli nythän tää kulkee kuin ihan mahota. Pikkusen otetaanpa tuolla nuija käännetään konetta noin. Nyt mennään kovaa virtaa. Ja nyt käännetään pikkusen potkuri kavitoi. Antaahan tämä hyvin antaa lisää vauhtia. Joo, pitää saada lukittua ihan keskelle tuo moottori, niin se ei lähde väättää. Kyllä. Ja koko ajan vähän. Jaha. Ja taas loppu. Joo. Selvä. Eli toimintasuunnitelma on tosiaan se, että tuo kone laitetaan tai joku kone, mikäli nyt löytyy toinen, niin se laitetaan kiinteästi tuonne perään. Tästä ei pysty kääntämään ja alkuvaiheessa toki tässähän voisi olla joku jatkovarsi, millä kääntää kaasua tai jotain. Mutta joo. Tai sitten vaan ihan lukita tuo täysillä tuuppaamaan ja tohon vaan
akkukoteloon kytki, että kone käynti. Sittenhän sitä ei tarvi kuin airolla ohjata. Joo, semmoista. No niin, nyt sanotaan, että kiitos, että katsoit tämän videon ja palataan ensi kerralla asiaan. Se oli muuta kuin, että heippa hei.